Tomas Zaborski pienessä tilassa Kristian Kuuselalle. Kuusela menettää, nyt on ässät yksin läpi. Nyt on paikka ja Sami sieltä laittaa Lähteenmäki tämän pelin. Sami Lähteenmäki ässille 1-0. Näin se vain sitten menee. Sinne jää hyvin yksinäisenä sutena kärkkymään, yksinäisenä patapaitana Sami Lähteenmäki, ja hänelle kiekko pelataan ja jäätävä viimeistely ohi Dominik Rakovinon.